kertakiellon päälle. Taskurapu takaisin kotiinsa. Ja jos käyttäytyy hyvin, niin sieltä pääsee vielä poiskin. Onneksi ei oo ahtaan paikan kammoa. Otasitko tänne pääsee istumaan? Nyt täällähän on ihan mukavat. Kaiken purjehduksen jälkeen oli aika siirtyä huoltohommiin. Ja tehtävää riitti. Piti siirtää autopilotin kontrolleri ja korottaa oviaukkoa, jotta saatiin vihdoin ja viimein pelastuslautalle hyvä paikka. No niin, mitä sitten sulla on tekemässä? Viemässä ostokset kotiin. Mä oon nyt epoksoitu paikalleen ja mä oon täällä paperitukon kanssa vahdissa nappaamassa epoksin valumia. Ja tänään Lilleön keittiössä sekoitetaan taas epoksia. Lisää kuohutetta kakkuun. Nää on ihan superhyviä. Ensimmäinen koetallonta. Kyllä se pikkasen liikkuu, mutta... Vielä siihen maaliin jää pikkasen varmaan jälkiä, mutta se hiotaan. Ei ole valmis. Good enough. Mutta ei se kaikki ihan pelkästään työntekoa ollut. Maali kuivuu vieläkin, joten drinkit tarjolla kevaluukosta. Ja suoraan tölkkiin. Ei sitä kukaan tiskiä tee. Dark and stormy. Hei. Nyt siinä lukee non-alcoholic, vaikka se ei ole non-alcoholic. Huijaustu tästä. Mihin se ollaan menossa? Ollaan menossa tuonne Suvaadeen. Mä etten kutsuttiin. Näillä on salmiakkiosasto. Noita pillejä. Se on ihan isä ja minä olen ihan pieni. Siellä loppuisi öljynporailu, jos nää olisi ladattu.
alamaailman meininkeihin. Se jää piikkipuskaan. Taklamakanin autiomaassa. Karavaani kulkee. Tällä kertaa ei ole vaan kameli, vaan suski. Tästä näkyy Jantilon klubi, koska sen yhteys mereen on katki. Kyllä, eli vesi vaihtuu ja nostaa myrskyllä. Ja tää on kyllä niin mageeta, kun tää maasto on tällä vanhaa kivettynyttä korallia. Ja sitten näkee niin oikein vielä, että minkä näköistä korallia se on ollut, ja ei ihan pientä. Pelastuslautan laatikon valmistuttua siirryttiin mammuttiprojektin eli Hard Dodgerin rakentamisen pariin. Tavoitteena oli saada enemmän suojattua tilaa sateen sattuessa, mutta eipä isompi varjoisa alue ja safari-ikkunan ansioista parantunut ilmanvaihtokaan täällä etelässä niin haitaksi ole. Tiikin poisto, kuten aina. Jufenauta. Ja sille tuntiturpaan, joka on laittanut tähän ristipääruuvin kantoja tiikin alle. Hieman hapokkaasta kommenttiraidasta saattaa päätellä, että jotkut ovat irrottaneet tästä veneestä yhden tiikkikannen. Kyllä, 1500 reikää kannessa vähemmän. Kun tiikin irrotuksesta päästiin, siirryttiin tukikehikon rakentamisen pariin. Puukehikko antoi Hard Dodgerille muodon ja se päällystettiin lopulta useammalla kerroksella lasikuitua. Viedä meidän katto kotiin. Tälleen esiliikattuna pienempiin palasiin, koska näin tää menee vähän paremmin versus se, että tämä olisi kaikki vielä yhtenäistä palaa.
Melkein katto. Etureunaa vähän puuttuu. Etureunaa puuttuu. Aurinko laskee ja rakennetaan kattoa. Koska nyt tulee vain vähän, kuten teipistä huomaa. Tämä on meillä nykyään vähätuulinen hetki. Kyllä, vain 15 solmua. niin, 7,5 metriä sekunnissa. Näin kevyitä tuulia täällä harvoin näkee. Työntekoa rytmitti tuulisimpien hetkien ja sadekuurojen välttely. Lasikuituhommien tekeminen, kun tuulee 25 solmua, on kokemus, jota en suosittele kenellekään. Historiallinen hetki, ensimmäinen Pohjanmaali menee paikalle. Ikkunalähetys! No niin, siinä niitä nyt on. Ja yhtäkkiä ikkunasta näkee ulos. Antaa tuulen puhaltaa. Mutta nyt suojamuovit pois. Uudet aurinkopaneelit saapuu ja dingiä ei melkein näe niiden alta. Katsotaan mitä tästä tulee. Kun Hard Dodger oli valmis, palkitsimme itsemme menemällä wingfoiling-tunnille. Oli kiva kokeilla liikkumista vesillä hieman erilaisen purjeen avulla. Videolle ei saatu yhtään eeppisistä kaatumisista, vaikka niitä sattui useita.
Aloittelijoita riitti välillä ruuhkaksi asti. Rantabileet tänään luvassa. Siksi meillä on mukana muun muassa norjalaisia halkoja. Popcorn-pussiin päässyt jonkinlainen ötökkäinvaasio, mutta onneksi se on kaikki Smart Storen laatikossa, joten invaasio ei päässyt leviämään muuta kuin tähän laatikkoon. Mä vielä ekstra teippasin sen, kun se on tässä pihalla ja ne tuntuu tykkäävän auringonvalosta. Mutta nyt pakataan laatikko dingiin, heitetään tämä popcorn-pussi pois. Loput tavarat pestään merivedellä, kuten laatikko pestään merivedellä. Sitten laatikko takaisin kiinni ja roskiksi suoraan maihin ja ehkä se oli tässä. Missään muussa laatikossa ei ollut mitään. Ai että minä tykkään siitä, että kaikki on meillä Smart Storen laatikoissa. Eivät olleet nämä ötiäiset päässeet mihinkään karkuun. Trombi. Tai mikä toi nyt sit onkaan, tommonen waterspoutti. Aina ei mennä omalla dingillä. Sinne se jää mun peräauto, mokava. Jos on 2 dingiä, niitä käytetään. Saatiin tuolta paikalliselta surffikoululta hiilikuitumastoa tälle Isosaarelle, eli nyt päästään kokeilemaan vähän toisenlaisia purjehdusrikejä tällä. On tällaista aloittelijaystävällistä purjehdusta, kun herra on vieläkin isossa veneessä. Narulla kiinni. Täällä vieläkään ihan riittää tää. Tuuli lakkas. Ensimmäistä kertaa koko Curaçao aikana ei tuula yhtään. Mutta nyt on tämä uusi riki testissä. Isosaaren uusi riki on loggertiriki, joita on käytetty vanhoissa kalastusveneissä. Meillä tavoitteena on nopeuttaa maston kasaamista ja helpottaa 2-palle-purjehdusta, kun ei tarvitse varoa päänsä kanssa puomia. Ja tämän projektin kustannukset oli kohdillaan, kun saatiin sekä purjekangas että maston osat ilmaiseksi. Todettuamme rikin hyväksi, lisäsimme vielä 1 reijän purjeeseen, jotta rantautuessa saa vedettyä purjeen näppärästi suppuun. Smoothielle! Kyllä. Purjehtiin hakemaan jäitä ja smoothieita. Kaikki elämän perusedellytykset taas täytetään.